Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Viime viikolla oli Tesla-jakso, joten ei ehditty katsoa normaalia markkinakatsausta, niin Jukalla on nyt oikeastaan 2 viikon edestä mielenkiintoista dataa tarjottavana. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka taas jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Viime viikolla ei katsottu markkinakatsausta, koska meillä oli Pauli Äyräs vieraana ja puittiin Teslaa oikein kunnolla, mutta tänään niin ilmeisesti katsotaan sitten markkinoita oikein kunnolla, eli sulla on ilmeisesti dataa näyttää niin kuin oikeastaan sieltä, täältä ja tuolta. Joo, oikeastaan voitaisiin lähteä liikenteeseen inflaatiodatasta, mikä tuli itse asiassa jo melkein 2 viikkoa sitten, mutta se on niin mielenkiintoista, että kun sukeltaa pikkasen vielä pintaa syvemmälle ja katsoo, että mitä siellä raportissa todella sanottiin, niin saadaan vähän uutta perspektiiviä tuohon inflaatiokehitykseen. Eli inflaatio, se on pikkuhiljaa hidastumassa ja se on varmaan tervetullut kaikille kotitalouksille. Ja Jenkeissä niin joulukuun inflaatioluku oli enää 6,5%. Joo, tosiaankin 6,5% se on menossa oikeaan suuntaan, mutta toisaalta toi vuosi-inflaation tarkastelu huijaa aika paljon. Eli on pakko mennä pikkasen syvemmälle tuonne lukuihin, jotta saadaan realistisempi ja etenkin reaaliaikaisempi kuva siitä, että mikä toi nykyinen inflaatiokehitys on. Eli tosiaankin, jos katsotaan sitä inflaatiota, niin sehän syntyy käytännössä tästä kuukausitason muutoksesta. Eli niin kuin tästä kuvaajasta nähdään, niin tässä on tuo kuukausitason muutos ja tästä näkee aika hyvin ja selkeästi sen, että se korkea inflaatiotahti johtuu nimenomaan noista alkuvuoden 2022 korkean inflaation kuukausista. Eli itse asiassa tässä viimeisen 6 kuukauden aikana, kuten tästä nähdään, niin inflaatio on ollut hyvinkin hidasta. Ja jos laskettaisiin pelkästään tämän 6 kuukauden periodilta se annualisoitu inflaatiotahti, niin se on tippunut alle 2%. Eli joulukuussa me nähtiin, että hinnat itse asiassa laski jo kuukausitasolla. Ei ollut inflaatiota lainkaan, vaan meillä oli deflaatio käytännössä. Ja muutenkin tässä niin kuin viime kuukaudet ollaan nähty tämmöisiä hyvin alhaisia lukemia heti tuolta heinäkuusta lähtien, eli silloinkin inflaatiotahti oli kuukausitasolla enää vain 0. Toki tuossa välissä oli noita pikkasen korkeampikin kuukausia, 0,4, mutta nyt käännyttiin ensimmäistä kertaa deflaation puolelle joulukuussa. Eli tämä on niin kuin käytännössä hyvä uutinen keskuspankille, koska tätä ollaan nyt tavoiteltu näillä korkeimmilla koroilla, ja pikkuhiljaa kun nähdään, että se inflaatio oikeasti alkaa tulemaan sieltä alas, kuten nyt ollaan jo nähty, niin sitä korkojen nostotahtia voidaan ensin hidastaa, sen jälkeen kokonaan pysäyttää ja lopulta kääntyy sitten korkoja laskemaan, kun ollaan nähty, että se inflaatio on tullut selkeästi sinne niin kuin, johonkin tavoitehaarukkaan. Jos mennään vielä pikkasen syvemmälle tähän inflaatiodataan ja tutkitaan sitä, että mitä siellä tapahtuu, niin itse asiassa toi asumiskustannusten komponentti, eli niin kutsuttu shelter-komponentti, mistä ollaan aikaisemminkin puhuttu täällä Traders Clubissa, niin se on semmoinen, joka pelkästään sen mittaustavan takia on hyvinkin paljon perässä laahaava. Eli se kertoo ennemminkin siitä, että mitä 6 kuukautta sitten tapahtui, eli silloin kun ne hinnat vielä nousi kovaa. Ja vielä kaiken päälle se, että kun inflaatiota määritetään, niin tämä shelter-asumiskustannuskomponentti on kaikista suurin erä siinä inflaatiokorissa, eli se vastaa noin 1/3 siitä koko inflaatiokorista, ja siten niin kun tällä on aika paljonkin sitä inflaatiota nostava vaikutus. Eli nyt tuo kuukausitason inflaatio, niin kuin nähdään tästä, oli tuon shelterin osalta 0,8%, ja kun se kokonaisinflaatiokorin inflaatiotahti oli se deflaation puolella -0,1%, niin siitäkin voidaan jo päätellä se, että ilman tätä shelter-komponenttia olisi ollut aika selkeästikin siellä negatiivisen puolella se inflaatio itse asiassa. Ja tosiaankin, jos katsotaan tätä dataa eteenpäin, niin nähdään se, että itse asiassa tässä viime kuukausien aikana niin asuntojen vuokrat, kun asuntojen hinnatkin on kääntynyt jo laskuun. Että jos me haluttaisiin niinku semmoinen todellinen ja reaaliaikaisempi inflaatiolukema, niin me voitaisiin estimoida sitä näistä reaaliaikaisemmista datoista, sitä shelter-komponenttia, ja sielläkin nähtäisiin jo käytännössä niinku deflaatiota, eli hintojen laskua. Toinen tapa on tietysti, että poistetaan pelkästään vaan tämä shelter-komponentti ja katsotaan, että paljon se inflaatio olisi tässä niin kuin muussa osassa koria. Ja niin kuin tästä nähdään, niin ilman shelteriä se hinnat laski 0,5% kuukausitahdilla.
eli oltiin aika niin kuin syvälläkin tuolla deflaation puolella, ja selkeästi nähdään, että hinnat laaja-alaisesti tällä hetkellä laskee tuolla taloudessa. Ja jos vielä tarkastellaan tätä ikään kuin tätä headline-numeroa ja mistä eri osioista se syntyy, niin tästä nähdään hyvin se, että kuinka alkuun, kun se oli energian sekä tavaroiden vetämää toi inflaation nousu tuossa alkuvuodesta 2022, niin nyt ne komponentit on pienentynyt täällä ihan selkeästi, ja suurin osa tulee tosiaankin täältä palveluiden puolelta tästä inflaatiosta. Ja nimenomaan täällä palveluiden puolella on se shelter-komponentti, eli suurin osa tästä NS-palveluinflaatiosta on nimenomaan sitä shelteriä, joka, kuten äsken todettiin, niin on todellisuudessa jo reaaliaikaisesti laskussa, vaikka tämän datan takia näyttää siltä, että se on vielä nousussa. Ja tästä sen näkee oikeastaan tästä seuraavasta kuvaajasta kanssa sen, että tämä palveluinflaatio, joka on tämä vaalein näistä graafin kuvaajista, niin on käytännössä jo lähellä nollaa saman aikaan, kun tämä shelter-komponentti edelleenkin on täällä nousussa. Eli siis ymmärsikö mä oikein, että toi inflaation luku on ehkä jopa keinotekoisesti vähän liiankin korkealla siitä syystä, että silloin alkuvuodesta se oli tosi äkästä se inflaatio, mikä nostaa tavallaan sitä vuoden inflaatiota, mutta sitten kun katsotaankin viimeisen puolen vuoden dataa, eli kesästä tänne asti, niin siellä kun inflaatio ei ole enää todellakaan ollut niin äkästä, niin loppujen lopuksi sitä inflaatiota ei tällä hetkellä enää ole juurikaan, plus sitten on vielä tämä shelter-komponentti, joka vähän sitten mukamas boostaa sitä, vaikka sekin on laahava komponentti. Joo, just näin. Eli käytännössä inflaatio on viimeisen 6 kuukauden aikana palautunut sinne Fedin targettiin, eli alle 2%, ja vaikka sitä keinotekoisesti vielä nostaa hieman se perässä laahava asumiskustannuskomponentti, mikä on 1/3 koko inflaatiokorista. Eli käytännössä, kun niin kuin tutkitaan tätä etenkin tätä viimeaikaista dataa, niin nähdään, että käytännössä se, mitä Fed on halunnut, se on jo toteutunut monta kuukautta tässä putkeen, ja ennemminkin aletaan olemaan riskirajoilla siitä, että tämä keskuspankkien kiristys menee yli nytten. Kuten nähtiin, niin joulukuussa hinnat laski jo, ja etenkin jos korjataan vielä se niin kuin shelter reaaliaikaisin, niin hinnat laski aika paljon jo. Ja se on niin kuin semmoinen tilanne, mihin ei haluta mennä, että mennään niin kuin nopeeseen niin kuin deflaatioon, eli hintojen laskuun. Ja sitä välttääkseen Fedin ei kannattaisi hirveästi nostaa enää korkoja. Eli ensi viikollahan on taas ohjauskorkopäätös, ja sinne odotetaan vielä, että nostetaan korkoja 0,25% ja saadaan tuonne 4,5% se korkotaso. Ja mun näkemyksen mukaan se on niin kuin se taso, mihin se kannattaisi se korko jättää, koska toi inflaatiodata on jo niin hyvää, ja koska tämä kiristyksen tai ohjauskoron noston ja korkotason vaikutukset tulee niin isolla viiveellä myös tuonne talouteen, että koska nyt ollaan jo oltu viimeiset 6 kuukautta semmoisessa inflaatiomoodissa, mikä on niin kuin hyvää ja sen keskuspankin tavoitteen mukaista, että nyt jos tästä niin kuin vieläkin kiristetään, vaikka vielä niiden aikaisempien koronnostojen vaikutukset ei todellisuudessa näy taloudessa, niin mennään niin kuin vahingossa niin kuin taas niin kuin taantumaan, jolla jopa lamaan. Eli riskiksi alkaa nousemaan tosiaankin se, että keskuspankki jälleen tekee rahapolitiikan virheen, kun aikaisemmin se oli liian löysää liian pitkään, niin nyt se on sitten liian kireetä, liian nopeasti ja liian pitkään ja liian korkeita ne korot. Eli ollaan vähän niin kuin veitsen terällä, mutta vielä on mahdollisuus pelastaa tilanne ja alkaa niin kuin vähintäänkin signaloimaan sitä puheiden kautta, että nyt tämä kiristyssykli on tullut päätökseensä ja keskuspankki on valmis tulevaisuudessa, jos inflaatiodata jatkuu yhtä hyvänä, mitä nyt ollaan nähty, niin myös niihin koron laskuihin. Eli korothan on tällä hetkellä korkeat pelkästään tuon inflaation takia. Eli talousdata ei tue korkojen pitämistä enää korkealla, ja inflaatio on ainut syy, minkä takia keskuspankit on nostanut korkoja näin nopeasti, näin korkealle. Ja siinä vaiheessa, kun se inflaatio palautuu sinne tavoitteeseen, niin ei ole mitään syytä
pitää niitä korkoja enää korkealla, koska keskuspankkien tavoitteena on niin kutsuttu neutraali korkotaso, joka tukee taloutta, työmarkkinaa ja näin edespäin, jolloin jos tämä inflaatiodata jatkuu yhtään samanlaisena, mitä ollaan nähty nyt viimeiset 6 kuukautta, niin ennemminkin aletaan puhumaan syksyllä viimeistään niistä koronlaskuista. Että käytännössä vaikka Fed ei sitä itse suoranaisesti vielä myöntäiskään, niin näin tulee tapahtumaan, koska Fed käytännössä myös seuraa aina sitä, että mitä markkina odottaa niiden tekevän. Et jos miettii sitä, että mitä näistä kuvaajista me aina luetaan ennen sitä keskuspankin ohjauskoron korkopäätöstä, niin se, millä on niin kuin korkein todennäköisyys niistä että mihin kohtaan ohjauskorkoa liikutetaan, niin Fed tekee aina käytännössä sen. Ja tämä toimii niin tällä lyhyellä aikavälillä kuin myös pidemmällä aikavälillä. Eli jos katsotaan vaikka tätä kuvaajaa, joka tulee tuolta yli 20 vuoden takaa, niin tässä kuvaajassa on Jenkkien 2 vuoden valtionvelkakirja sekä oranssilla keskuspankin ohjauskorko. Ja tästä kuvasta niin kuin aika selkeästi näkee, että kumpi liikkuu ennen toista. Eli kynttilöinä tämä 2 vuoden valtionvelkakirjan korko liikkuu aina käytännössä ennen kuin Fedin ohjauskorko liikkuu. Ja tämä 2 vuoden valtionvelkakirjan korko käytännössä määrittää sen keskuspankin korkotason. Eli keskuspankin niin kuin vaikutusvalta ennemminkin siihen ohjauskorkoon on se, että pyritään ohjaamaan markkinaodotuksia, eli bondimarkkinan, velkakirjamarkkinan odotuksia korkotasosta, eli ohjaamaan näitä kynttilöitä sinne suuntaan, minne halutaan. Mutta loppujen lopuksi se, missä markkinaodotus on, niin sen Fed tulee toteuttamaan. Ja tästä kuvaajasta nyt näkee sen, että noi korko-odotukset on niin kuin piikannut. Tuo 2 vuoden korko kävi tuolla melkein 5%. Se on laskenut nyt jo lähemmäs 4%. Eli siinä vaiheessa, kun Fed koitti sanoa, että korkoja tullaan nostamaan tuonne 5% asti, niin hetken aikaa ainakin markkina uskoi sitä, että näin tulee tapahtumaan, mutta nyt nuo korko-odotukset on kääntynyt jo laskuun tässä viimeisten kuukausien aikana, noin kuukausikynttilöitä, mitä tuossa näkyy. Eli toisin sanottuna, jos vanhat merkit pitää paikkaansa ja markkina on tälläkin kertaa oikeassa, kuten se yleensä käytännössä aina on, niin ei tulla näkemään mitään 5% korkotasoa, jollei nyt käy niin, että niin kuin huomattavasti joku data alkaisi muuttumaan siihen suuntaan, että markkina alkaisi myös päivittämään ja muuttamaan omia odotuksiaan siitä tulevaisuuden korkotasosta ja nähtäisiin, että nämä 2 vuoden velkakirja kääntyisi uudestaan nousuun, niin silloin voitaisiin odottaa sitä, että se mentäisi sinne, minne Fed tällä hetkellä sanoo, että korot olisi menossa. Mutta tähän on hyvä laittaa se konteksti, että Fed yleensä, se mitä ne ennustaa, niin se ei todellakaan toteudu. Eli en uskoisi niin kuin pätkään vertaa tällä hetkellä sitä, että Fed sanoo, että korot nousee tänä vuonna 5% ja yhtään korkojen laskua ei tule. Se on mitä Fed tällä hetkellä sanoo. Markkina sanoo, että korot ei mene 5% tänä vuonna ja ne kääntyy itse asiassa leikkaamaan korkoja jo tämän vuoden toisella vuosipuoliskolla. No äskeisen datan perusteella ainakin se inflaatio on hidastumassa, niin kuin sä tämän vuoden ensimmäisessä jaksossakin sanoit tähän ennustukseen vuodelle 2023, että inflaatio tulisi odotuksia nopeammin jopa hidastumaan, ja nyt ilmeisesti tämä on tämä pinkki lisäys täällä, niin jonkinnäköinen bonuspiste tähän ennustukseen, mikä ainakin tällä hetkellä toistaiseksi raiteilla. Joo, tosiaankin tuntuu siltä ainakin, että inflaatio on laskemassa nyt odotuksia nopeammin, ja se on oikeasti niin kuin tosi hyvä uutinen osakemarkkinoidenkin kannalta. Ja nyt tämän uusimman datan perusteella oikeastaan voi päivittää omaa ennustusta vielä pikkasen aggressiivisemmaksi, mitä tuossa 3 viikkoa sitten. Eli nyt niin kuin näyttää siltä, että voitaisiin olla 3-4% inflaatiotahdissa enää vuositasolla, kun päästään touko-kesäkuuhun. Eli toukokuun inflaatioluvut julkaistaan kesäkuussa ja kesäkuun heinäkuussa. Ja tosiaankin korkomarkkinoillakin, kuten äsken katsottiin, niin nähdään jo jonkunlaista reaktiota, eli korot on stabiloitunut, kääntynyt pikkasen laskuun, ja tämä on taas hyvä asia niin kuin osakkeiden arvostuksien kannalta. Ja mikä on ehkä vielä paras uutinen kanssa koko talouden sekä yrityksien tuloksien kannalta, on se, että se heikko kuluttajaluottamus, minkä kanssa ollaan tuskailtu nyt tosi pitkään, eli niin kuin jossain jaksossa katsottiin, niin ei olla oltu koskaan historiassa näin pitkään näin matalissa kuluttajaluottamustunnelmissa.
Ja se, että kuluttajaluottamus pikkuhiljaa lähtee paranemaan, niin stimuloi taloutta, lisää kysyntää, kasvattaa tuloksia ja näin edespäin. Ja tästä oli ihan hyvä kuva ja justiinsa OP:lla. Eli tässä näkyy tosiaankin toi kuluttajahinta sekä palkkainflaatio. Eli se, mikä on kurittanut käytännössä kuluttajia, on ollut se, että tämä reaalipalkka, eli käytännössä kuluttajien ostovoima, on ollut tässä nyt reilusti yli vuoden ajan, oikeastaan puolitoista vuotta Jenkeissä, kun inflaatio on ollut siellä pidempään riesana, niin negatiivisen puolella. Eli käytännössä kuluttajien ostovoima on laskenut puolitoista vuotta, mutta nyt pikkuhiljaa ollaan kääntymässä nousuun. Eli nyt jos katsotaan tätä vuositason kuluttajahinta, inflaatio, palkkainflaatio, niin siinäkin nähdään, että nyt ollaan niin kuin nollan tasoilla, eli enää ei ostovoima heikkene. Mutta jos se, mitä äsken opittiin tuosta inflaatiosta, että todellisuudessa viimeisen 6 kuukauden aikana, kun sitä inflaatio ei enää ole ollut, niin se ikään kuin lyhyemmän aikavälin reaali palkka on itse asiassa jo kääntynyt sinne plussan puolelle. Eli palkat on edelleenkin, kun katsotaan inflaatiodataa, niin selkeämmässä nousussa kuin mitä nuo hinnat on noussut enää viimeisen 6 kuukauden aikana, niin pikkuhiljaa taas kuluttajalla on ikään kuin varaa kuluttaa pikkasen enemmän. Ja siten tämä niin kuin on niin kuin iso piristysruiske, mikä tänä vuonna tulee verrattuna siihen niin kuin heikkouteen, mikä tätä kautta tuonne kysyntään on viime vuoden aikana syntynyt. No nyt kun sulla oli se vähän aggressiivisempi ennustus siitä, että mihin se inflaatio voisi ländää tuossa niin kuin tulevan kesän kohdalla, niin mistä sä niin kuin oikeastaan kaivoit tämän 3-4% vai heitikö sä ihan hatusta? Joo, tosiaankin kaivetaan täältä esiin tämä vanha graafi, mitä me ollaan katsottu Traders Clubissa oikeastaan tuossa viime heinä-elokuussa, silloin kun inflaatio oli vielä tuolla 8,5% tasolla. Ja silloin justiinsa niin kuin aprikoitiin tai oletettiin, että se inflaatiotahti nyt kuukausitasolla voisi hidastua selkeästi niistä alkuvuoden 2022 nopeista luvuista ja päästäisiin tähän niin kuin hitaamman kehityksen pariin, eli tuohon 0,1%, 0,2% per kuukausi, jolloin se inflaatio tulee tosi nopeasti alaspäin. Ja jos katsoo nyt viimeistä 6 kuukautta ja laskee vain keskiarvon niistä, niin se on itse 0,15, eli se osuu justiinsa tuohon niin kuin näiden boksien väliin se toteutunut inflaatio viimeisen 6 kuukauden alta, ja kuten nähdään, niin me ollaan tammikuussa saatu se 6,5% oli se vuositason inflaatio, ja tästä oikeastaan hyvin näkee tästä taulukosta, että miten nopeasti se laskee, kun pysytään tuolla hitaissa kuukausi-inflaatioluvuissa, että jos mennään tuolla 0,2% kaavalle, niin nähdään tuossa, että se inflaatio tipahtaa itse asiassa jo maaliskuussa alle 5% ja toukokuussa sitten jo alle 4%. Et käytännössä siellä kesäkuulla on vielä se viimeinen niistä korkeista kuukausi-inflaatioluvuista, eli kun se tippuu pois taas kesäkuussa, niin silloin voidaan tippua jo itse jopa alle 3%, jos nämä kuukausitason inflaatioluvut pysyy yhtä maltillisena, mitä ne on nyt pysynyt viimeiset 6 kuukautta. Jos mietitään pörssin kannalta tätä hommaa, niin ilmeisesti pörssikin on jo aavistellut tässä muutamat kuukaudet, että näin voisi suurin piirtein käydä, mitä tässäkin taulukossa tämä hidas month on month inflaatio tekee tuolle year on year -luvulle, eli päästään pikkuhiljaa vähän pienempiin inflaatiolukuihin, ja varmaan voitaisiin käydä katsoa se graafien puolella, että missä se markkina oikein huitelee. SP500 päivägraafit taas tuttuun tapaan, ja vihdoin ja viimein suljettiin tuohon laskevan vihreän trendiviivan päälle, eli viimeinen vuosi ollaan oikeastaan junnattu siellä alapuolella ja ollaan oltu koko ajan liukuvien keskiarvojen alapuolella ja vähän nopeampien päällä ja koko ajan sohlattu ja sählätty siellä, ja aina se vihreä viiva on vaan kimmottanut sitten tuon hinnan alaspäin, mutta nyt vihdoin ja viimein ollaan päästy siihen päälle. Tämä on vissiin aika positiivinen juttu. Tämä on tosi positiivinen juttu ja niin kuin teknisesti tarkasteltuna alkaa pikkuhiljaa näyttämään entistä todennäköisemmältä, että ennemminkin tullaan näkemään seuraavina kuukausina nousevia hintoja kuin laskevia hintoja. Et toki nyt mitä ollaan nähty tätä taistelua tämän 2 liukuvan keskiarvon kanssa täällä, että kun ollaan käyty koskettamassa sitä tai ollaan käyty pikkasen päälle, niin sieltä voidaan valua kyllä vielä alapuolelle, niin kuin on monta kertaa käynyt. Et nyt kun ollaan yksi sulku saatu tähän päälle, niin tarvittaisiin semmoinen stabiloituminen ja mielellään sitten se seuraava liike ylös, jotta voidaan niin kuin nostaa kädet ylös ja sanoa, että vihdoin voitettiin täältä koko laskumarkkinaa kuvannut trendilinja. Eli tässä on tällä viikolla mielenkiintoisia tuloksia tulossa.
jenkeistä, isoimmilta yrityksiltä, ne voi aiheuttaa isoja reaktioita markkinalta, eli käytännössä voidaan vielä romahtaa tuon linjan allekin, jos tulokset vaikka pettää. Mutta nyt seuraillaan ja katsellaan, mutta ainakin niin kuin tällä hetkellä näyttää tosi hyvältä. Ja tosiaankin se, jos katsotaan kanssa näitä liukuvia keskiarvoja, mitä täällä on tapahtumassa, niin nämä lyhyemmät liukuvat keskiarvot on nousemassa ensimmäistä kertaa koko tämän laskumarkkinan aikana takaisin tämän 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle. Sehän on aina niin kuin merkki käytännössä siitä. Puhutaan, kun 50 nousee tuon 200 yläpuolelle, puhutaan golden crossista, eli käytännössä semmoisessa tilanteessa, missä yleensä ne nousumarkkinat alkaa. Eli teknisesti se on ainakin niin kuin merkittävä signaali ja osittain vähintäänkin kuvaa ja vahvistaa sitä teesiä sen laskumarkkinan päättymistä silloin lokakuussa ja ainakin sitä todennäköisyyttä sille niin nostaa huomattavasti. Mutta tosiaankin niin kuin teknisesti hyvin mielenkiintoisia tapahtumia ja hyvin positiivisia tapahtumia tässä viimeisen parin viikon aikana. Tämä oli kyllä mielenkiintoinen tämä tuossa viime viikolla, kun hakattiin tätä laskevaa trendilinjaa, eli tässä oli niin kuin hirveä sota ja battle tämän kanssa, eli tässä niin kuin ehkä näkee huonosti näistä päiväkynttilöistä, mutta niin kuin useita kertoja tämmöisiä 50 pisteen liikkeitä alaspäin ja takaisin ylöspäin nähtiin tuossa, ja käytiin pikkasen sen yläpuolella, mutta sinne jäikin vaan myyntipaineista kertovia häntiä, sitten saatiin nopea 2 päivän korjausliike tämän vahvan laskun jälkeen, mutta selkeästi niin ostajia löytyy markkinalta taas ja pari isoa vihreätä päivää ja nyt vihdoinkin tosiaankin klousattiin tämän päälle. Eli siinä vuoden ekassa jaksossa mä sen oman ykköskenaarion esittelinkin ja se näytti suurin piirtein tältä, kun me piirrettiin se silloin tiistaina 3. päivä, että noustaan tähän 2 liukuvalle keskiarvolle jonkunlainen korjausliike. Taisin piirtää sen toisen aallon silloin tänne jopa 4200, sitten taas jonkunlainen korjausliike ja 4300. Tällä hetkellä ehkä tuntuu siltä, että tuo 4200 saattaa olla pikkasen niin kuin aggressiivinen tavoite tässä vaiheessa, että ehkä ennemminkin se ensimmäisen tavoitteen laskee tähän 4100 pisteen paikalla ja sen jälkeen ehkä odotetaan jonkunlaista niin kuin ehkä pidempääkin korjausliikettä, jonka jälkeen voidaan mahdollisesti lähteä sitten koittamaan jotain korkeampia tasoja, mutta tuodaan totakin pikkasen alaspäin vaikka tuohon niin kuin 4200. Ja tämänkään ei ole tarkoitus olla mikään semmoinen niin kuin aikaspesifi ennuste, vaan ennemminkin vaan kuvaa sitä, että minne tasolle voitaisiin nousta ja sen jälkeen voidaan saada joku pidempi korjausliike. Nyt tässä nähtiin tämmöinen nopea parin päivän korjausliike tässä viimeisessä korjauksessa, mutta se korjausliike voi olla vaikka tämmöinen, joka kestää viikkoja tai niin kuin käytännössä jopa kuukauden mennään tässä niin kuin sivuttaa ja sen jälkeen saadaan joku liike ylöspäin. Mutta siinä mielessä mennään niin kuin aika hyvin sen ykköskenaarion mukaisesti tällä hetkellä vielä tuolla markkinoilla. Mutta varmaan tässä nähdään jonkunlaisia korjausliikkeitä ja pidempiä sivuttaisliikkeitä, että en usko, että toi markkina nyt tästä ihan täysin suorilta jaloilta ampasee hirveän nousuun kuitenkaan, huolimatta siitä, että ollaan noustu vihdoinkin 2 liukuvan keskiarvon päälle, ton laskevan trendinlinjan päälle, vaan ennemminkin semmoista hidasta, vähän turhauttavaakin liikettä ylöspäin varmaan niin härille kuin karhuille, kun ei se oikein niin kuin tunnu menevän mihinkään, niin ehkä semmoista tullaan näkemään tässä seuraavien viikkojen ja kuukausien aikana. Tuossa kyllä loistava juttu, jos vihdoin ja viimein lähettäisiin oikeasti nousumarkkinaan, koska kyllä tämä niin vuoden kestänyt laskumarkkina, niin se on varmasti rastanut sijoittaa jos toistakin. Itsellä tuli tuossa otettu pikkuinen shorttituote vielä salkkuun ihan suojaamaan siltä varalta, että jos lähdetäänkin hirveäseen laskuun vielä tuossa trendiviivalta, että siinä vaiheessa kun se hakkasi 3. kertaa vielä, tai 3. päivää putkeen vihreätä trendiviivaa, tuli myyntihäntää siihen päälle, otin shorttituotteet. Siinä mielessä se oli ihan selkeä paikka. Siitähän tulikin sitten aika tuommoinen niin kuin reipas lasku sit suhteessa viime päiviin. Ja ihan hyvät tuotothan siitä olisi saanut. Se oli vissiin niin kuin heti ensimmäisen päivän jälkeen joku 100 pinnaa plussalla se tuote, mutta sen jälkeen markkina ottikin taas vahvan pompun ylöspäin. Itsellä on vielä vähän semmoinen fiilis, että haluaisin nähdä, että se oikeasti se hinta stabiloituu tähän näiden liukuvien päälle, nimenomaan niin, että ne liukuvat tai nopeammat liukuvat keskiarvot tulisi mukana tuohon 200 liukuvan päälle. Ja miksi toi hinta nyt kääntyi tosta eilen vähän niin kuin taas takaisin alaspäin, niin mä katsoin tuolta viikkotason graafeja, niin
aika näppärästi se osuu tuohon 50 liukuvaan toi häntä, eli hinta on käynyt siellä, ottanut siitä ainakin toistaiseksi reaktion alaspäin. Viikkohan vasta nuori, nyt kun tiistaina kuvaillaan, niin tässähän saattaa käydä mitä vaan vielä perjantaihin mennessä. Voi olla, että se on täräyttänyt siitä jo kovaa sitten läpikin, ja ainakin omaan silmään se olisi todella positiivinen merkki tälle markkinalle, että jos toi nyt vielä rikotaan tuosta kuukaustasolla, muistaakseni siellä oli 20 liukuva suurin piirtein samalla tasolla, eli siinä mentäisiin 2 tommosen vahvan vastuksen läpi, niin uskon, että siinä vaiheessa kyllä itsekin pistän salkkua enemmän longimoodiin, että jos noista vastuksista päästään läpi. Joo, tosiaankin ei enää hirveästi ole näitä vastuksia tuolla jäljellä sinällänsä, että jos tosta ikään kuin viimeistä vastuksista päästään läpi, niin täällä onkin sen jälkeen aika vähän vastuksia yläpuolella, toki sitten tämmöisiä niin kuin horisontaalisia vastuksia täällä aikaisemmilla tuki- ja vastustasoilla, niitä löytyy, mutta et sinällänsä ei mitään suurempia vastuksia, että sen jälkeen voi tosiaankin käydä niin, että markkina pikkuhiljaa vaan alkaa lipumaan ylöspäin, eikä ota enää niin vahvoja korjausliikkeitäkään, mihin tuolla on ehkä totuttu tässä, vaikka mikä nähtiin tuossa joulukuussa tosi vahva liike alaspäin. Mutta silloin pari viikkoa sitten kanssa, kun puhuttiin näistä hänellisistä kynttilöistä, että nämä vaikuttaa siltä, että tästä voisi tosiaankin lähteä tämä liike ylöspäin, niin se aika nätisti tosiaankin lähti ja tuli kolkuttelemaan näitä kaikkia liukuvia tänne, että tämäkin alkaa näyttää, että SP500 on aika hyvältä, mutta toisaalta löytyy niin kuin paljon indeksejä, jotka näyttää jo paljon paremmaltakin kuin toi SP500, että tämäkin on jossain määrin tullut pikkasen perässä viime aikoina yllättäen. Jos katsoo vaikka Russell-indeksiä, joka on niin kuin täynnä näitä pienempiä yhtiöitä, sillä on 2000 firmaa ja yleensä, jos niin kuin tämä yliperformoi SPtä, niin voi sanoa, että markkinoilla on semmoinen niin kuin riskinottohalukkuus lisääntynyt, joka on niin kuin ennemminkin positiivinen merkki ja ei kerro siitä, että välttämättä sijoittajat on enää niin pessimistisiä ja välttämättä semmoisessa niin kuin karhumarkkinamoodissakaan. Että tämäkin on noussut jo nätisti tänne 2 liukuvan keskiarvon päälle. Ja tässä nähtiin oikeastaan tämmöinen, mitä sä haluat nähdä siinä vaiheessa, kun ollaan eka noustu sinne. Sä tuut kääntymään tässä niin kuin liukuvien keskiarvojen päällä ja sen jälkeen käännyt saman tien ylöspäin. Ja täällä tosiaankin tämä Golden Cross justiinsa oikeastaan varmaan tänään on tapahtunut tai eilen, eli 50 liukuva on noussut tämän 2 liukuvan keskiarvon päälle ja jota molemmat lyhyemmät liukuvat keskiarvot on jo sen päällä ja itse asiassa ne on kaikki oikeassa järjestyksessä. Et siinä mielessä niin kuin teknisesti hyvän näköinen täällä Russellin puolella. Sama juttu kanssa tuolla Dow Jonesin puolella, eli tämäkin tosiaankin on nätisti jo ollut oikeastaan pari kuukautta tuolla 2 liukuvan keskiarvon yläpuolella. Ja sama juttu oikeastaan globaalisti. Ja mikä tämän lisäksi on vielä tosi positiivista on se, että jos globaalistikin tarkastellaan osakemarkkinoita, niin ne on kääntynyt tosi härkämäiseen asentoon itse asiassa viimeisen parin kuukauden aikana. Eli jos katsotaan tämmöistä ETF:ää, joka kuvaa globaaleja osakkeita ilman jenkkiosakkeita, niin tämäkin on kääntynyt selkeäseen nousutrendiin oikeastaan jo. Eli hinta on selkeästi kaikkien liukuvien keskiarvojen yläpuolella ja liukuvat keskiarvot osoittaa oikeaan suuntaan. Ja ollaan toki nähty vahva ja pitkä liike nyt ylöspäin, että tässä voi odottaakin jonkinlaisia pieniä korjausliikkeitä, mutta niin kuin teknisesti tämä on kääntynyt pois tästä laskutrendistä, missä tämä on ollut jo niin kuin tosi pitkän aikaa. Et jos katsoo täällä, että milloin globaalit osakkeet on tehnyt huipun tuossa nousumarkkinassa, niin on itse asiassa tuolla kesäkuussa 2021. Eli täällä nähtiin tämmöinen niin kuin lähes 1,5 vuotta kestänyt laskumarkkina, joka on kääntynyt nyt selkeäseen, ainakin vähintäänkin lyhyen aikavälin nousutrendiin. Että moni globaaleista osakemarkkinoista näyttää tosi hyvältä, ja ehkä niin kuin yksi vahvimpi on melkein toi Saksa ja DAXi, joka tosiaankin on noussut tuolta pohjilta lokakuusta jo parhaimmillaan peräti 30%. Eli täällä on nähty ihan hurja nousu täällä Saksan markkinalla, ja tämäkin on niin kuin teknisesti jo siinä vaiheessa, kun noustu näin paljon tänne 2 liukuvan keskiarvon yläpuolelle, niin se on kääntynyt jo nousuun itse asiassa. Ja jos katsoo tätä isompaa kuvaa kanssa DAXissa, niin mikä huomataan, että jos katsotaan tuolta kaikkien aikojen huipusta, missä käytiin tuossa viime viikolla, niin käytiin 6% kaikkien aikojen huipun alapuolella. Ja tosiaan, kuten äsken katsottiin, niin ollaan noussut 30% tuolta pohjilta. Eli siis tämä Saksan DAXihan on ihan selkeässä härkämarkkinassa tällä hetkellä. Et siten ainakin, jos teknisesti tarkastellaan näitä markkinoita, niin vaikka tuntuu siltä,
että edelleenkin niin kuin taloudessa on tosi paljon erilaisia uhkakuvia ja vaikka media kertoo, että ollaan vasta menossa taantumaan, niin osakemarkkina koittaa kuitenkin kertoa vielä vähän toisenlaista tarinaa. Tämä lasku oikeastaan, jos katsoo vaikka tämä SP500 puolelta, niin se pääosa siitä laskusta kaikkien aikojen huipuista tammikuusta 2022 tapahtui oikeastaan ensimmäisen 6 kuukauden aikana. Jos mä vien tämän hiiren tänne näihin kesäkuun pohjiin, silloin oltiin laskettu muistaakseni 24% tuolla SPn puolella, niin kuin näkyy, niin me ollaan vaan hetkellisesti käyty ton pohjan alapuolella. Ja siten oikeastaan niin kuin voi sanoa, että viimeiset 6 kuukautta ollaan menty aika paljon ja etenkin ennemminkin niin kuin sivuttaen tuossa indeksissä, eikä olla enää tehty niitä uusia pohjia myöskään tuolla markkinalla. Et siten myös se niin kuin indeksin rakenne ja struktuuri on niin kuin kääntynyt huomattavasti positiivisempaan suuntaan, kun ei olla enää tehty niitä pohjia. Ja sitten se alkaa kääntymään siitä positiivisemmaksi vielä, kun aletaan rikkomaan niitä yläpuolella olevia vastustasoja, kuten tämä laskeva trendilinja nytten. Ja kun tullaan taas niin kuin ties monetta kertaa jo tuonne 2 liukuvan keskiarvon päälle, niin joku kerroista se on, kun aletaan myös pysymään siellä ja aletaan tekemään koko ajan niitä korkeampia huippuja ja liukuvat keskiarvot ennemmin tai myöhemmin kääntyy niin kuin nousuun kanssa tuolta. Ja tämä on niin kuin se prosessi, että vaikka se kestää tässä viikkoja ja kuukausia, niin se on ollut tässä jo pidempään käynnissä ja niin kuin muitakin markkinoita nähdään, niin ainekset on tällä hetkellä niin kuin teknisesti hyvinkin suotuisat siihen suuntaan, että tämä laskumarkkina on ainakin toistaiseksi taputeltu ja voidaan julistaa ehkä kohta, jolle nyt saada nopeasti takapakkia tuolla indekseissä, että tämän karhumarkkinan pohjat oli silloin lokakuussa viime vuonna. Ja tuo riskinottohalukkuus, niin se on myös lisääntynyt muissa riskiasseteissa. Eli jos otetaan vaikka kryptot ja bitcoin esimerkkinä, niin siellähän ollaan myös nähty vahvaa nousua nyt viime viikot. Joo, tosiaankin ei ole kuin pari viikkoa sitten, kun puhuttiin tästä viimeksi, että bitcoinin volatiliteetti ei ollut koskaan sen historiassa niin pientä, kun oltiin nähty sitä edeltävien kuukausien aikana, niin kyllähän se matala volatiliteetti tämmöisessä volatiilisessa omaisluokassa aina johtaa siihen, että jossain vaiheessa nähdään se niin kuin volatiliteettiräjähdys uudestaan, ja sieltähän se tuli. Eli Bitcoin tosiaankin teki ihan järkyttävän ison liikkeen tuolta. Et jos katsotaan, että paljon tuo Bitcoin on noussut nyt pelkästään vuoden alusta, niin se on noussut yli 40% tuolta vuoden vaihteesta. Ja oikeastaan, jos katsoo vielä tuolta pohjilta, jotka tapahtui tuolla vähän aikaisemmin, eli marraskuussa, niin sieltä ollaan tultu jo 50% ylöspäin. Ja samalla Bitcoin on rikkonut ihan selkeästi tämän niin kuin laskutrendin, eli tässä missä ollaan tehty koko ajan alempia huippuja, alempia pohjia, niin ollaan vihdoin käännetty lehteä sen osalta ja noustu myös ensimmäistä kertaa pitkään aikaan, ensimmäistä kertaa yli vuoteen tämän 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle, ja samalla kun tultiin aika pitkälle tänne, mikä on yleensä myös hyvä merkki sen kannalta, että se hinta saattaa jäädä sille puolelle, etenkin kun nämä nopeammat liukuvat keskiarvot nopeasti lähestyy hintaa ja on ylittänyt tämä nopein näistä jo tuon 200 liukuvan keskiarvon. Eli Bitcoinistakin voi tässä vaiheessa sanoa, että se on niin kuin hyvä potentiaali ainakin siihen, että ne Bitcoininkin pohjat on mahdollisesti tuossa laskumarkkinassa nähty. Ja erityisesti mun mielestä se on niin kuin huomionarvoista se, että mitä tässä FTXn suhteen tapahtui, niin nyt ollaan jo selkeästi niin kuin tätä FTXää edeltävien tasojen yläpuolella. Et se kaikki paha, mikä siellä markkinoilla on ollut, niin oliko tämä FTX nyt niin kuin se viimeinen paha uutinen, mitä koko tämän niin kuin laskumarkkinan aikana tuli, että enää oikeastaan viime kerran kun puhuttiin tästä Bitcoinista, niin on se, että FTXkään ei enää jaksanut hirveästi laskea tuota hintaa, mikä sinällänsä oli niin kuin positiivinen uutinen, ja nyt niin kuin kaiken tämän jälkeen ollaan noustu FTXää korkeammille tasoille, niin onko näin, että sieltä ei enää vaan niin kuin löytänyt enempää myyjiä, ja siinä vaiheessa se markkina pitkän laskutrendin jälkeen kääntyy vaan jossain vaiheessa nousuun, kun ne myyjät loppuu ja ostajia on enemmän. Ja tässä on niin kuin hyvä potentiaali ainakin siihen, että näin on käynyt tuolla Bitcoinin puolella. Sitten vielä nopea katsaus alkavaan tuloskauteen. Sehän tärähtää oikeastaan kunnolla tällä viikolla käyntiin. Siellä on isoja firmoja tällä viikolla jo Microsoftia, Teslaa, ensi viikolla vissiin tulee Applea, muita isoja firmoja. Mitä siellä saattaa odottaa nyt sitten Q4?
Tosiaankin ensimmäistä kertaa sitten vuoden 2020 odotetaan tulokset laskee vuoden takaiseen nähden. Eli tulosennusteita on oikeastaan reivattu alaspäin tässä pikkuhiljaa ja koko ajan ja tällä hetkellä odotetaan, että tulokset olisi laskenut 4,6% suhteutettuna tuonne vuoden takaiseen. Ja tässä samaan aikaan ollaan ei pelkästään laskettu näitä neloskvartaalin tulosennusteita, vaan myös ensimmäisen kvartaalin tulosennusteet tälle vuodelle on laskenut, toisen kvartaalin tulosennusteet on laskenut tälle vuodelle, eli molemmilta näiltä ensimmäisiltä 2 kvartaalilta odotetaan tulosten laskevan sinne vuoden takaisin verrattuna. Ja samaan aikaan nyt kun ollaan nähty näitä tulosennusteiden alasreivausta, niin markkinahan on mennyt ylöspäin, kun tuntuu siltä, että monella on ollut argumenttina se, että koska tulosennusteet on liian korkeita, niin markkinan on pakko laskea, koska niitä tulosennusteita lasketaan. Niin tämähän on mennyt justiinsa taas niin kuin toisinpäin. Ja niin kuin tämä, mistä me ollaan täälläkin puhuttu, että markkina ei toimi tolla tavalla, että sä voisit vetää tuommoisia niin yhtäsuuruusmerkin näiden 2 asian välille, kun se on ollut kaikille selvää, että ne tulosennusteet on liian korkeana, niin markkinan ei tarvitse laskea, vaikka tulosennusteita on reivattu koko ajan alaspäin. Ja tosiaankin alkuvuodelle odotetaan, että tulokset laskee ja sitten niin kuin tulokset kääntyisi nousuun kuitenkin silloin loppuvuoden aikana. Tämä on tämän hetken niin kuin analyytikoiden tulosennuste. Se, mitä markkina odottaa ja mitä markkina on hinnoitellut, niin sitä me ei voida tietää, koska sitä ei voi lukea käytännössä mistään. Mutta ainakin vähän heikompaa tulosmenestystä on niin kuin hinnoiteltu markkinalle ja koska odotukset on laskettu aika matalalle, niin silloin ne on ehkä myös helpompi ylittää. Että ainakin toistaiseksi tulokset on ollut ihan ok, että hirveästi ei olla saatu vielä etenkään noiden isojen teknofirmojen tuloksia, mitkä eniten yleensä markkinoita liikuttaa. Netflix raportoi viime viikolla, sen tulos oli markkinaodotuksia parempi ja se oli ihan iloinen yllätys ja osakekurssi on noussut ihan nätisti. Mutta tosiaankin nyt ne kaikista merkityksellisimmät firmat alkaa raportoimaan tästä päivästä lähtien, eli tänään tiistaina markkinan sulkeutumisen jälkeen tulee Microsoftin tulos ja huomenna tulee sitten Tesla. Ja ensi viikolla on sitten oikeastaan niin kuin loput noista isoista FAANG-nimistä raportoimassa, mutta niin kuin paljon isoja tärkeitä tulosjulkistuksia tällä ja ensi viikolla. Ja ehkä niin kuin jos Suomi-poimintana otetaan tuolta, niin myös Nokia raportoi torstaina tuloksensa. Ja nämä viimeiset pari tuloskautta on markkinoille ollut ihan hyviä. Ja tuohon on laittu nuo pystyviivat merkkaamaan sitä, että mistä nämä tuloskaudet on alkanut. Eli ne on ollut ihan niin kuin positiivisia yllätyksiä sinällänsä markkinoille. Ja nyt on mielenkiintoista nähdä sitten, että miten markkina reagoi tähän neloskvartaalin tuloskauteen, kun odotukset on aika matalalla, mutta toisaalta myös tuolla indekseissä ollaan nyt nähty jo ennen tuloskautta ihan selkeitä nousua. Et silloin tietysti niitä odotuksia on aina vähän vaikeampi viitata, kun ne osakekurssit on noussut tosi rajusti kohti niitä tuloksia. Et jos katsoo vaikka noita niin kuin teknologiafirmoja, niin nehän oli tosi heikkoja tuohon vuodenvaihteeseen asti. Googlet, Microsoftit, Amazonit, muut, ne on noussut nytten 10, 15, jopa 20% tässä ihan viimeisen muutaman viikon aikana. Tesla on noussut 40% siitä pohjasta, minkä se teki tuossa tammikuun alussa. Eli totta kai kun se tulos tai osakekurssi nousu on ollut niin vahvaa tästä viimeisten viikkojen aikana, niin ikään kuin niitä vähän odotuksia parempia tuloksia odotetaankin jo, jolloin tietty se potentiaaliselle tulospettymykselle on pikkuhiljaa kasvanut, kun kurssit on noussut aika vahvasti tässä viime viikkoina. Mutta katsotaan, mitä tulee tapahtumaan. Katsotaan ensi viikolla, tiedetään jo osan isojen firmojen tulokset ja markkinareaktiot niihin, ja katsotaan, että ollaanko säilytty siellä 200 liukuvan keskiarvon yläpuolella ja sen laskevan trendilinjan päällä. Ja mitä meidän salkuissa on parin viime viikon aikana tapahtunut? Sulla on ainakin, Jukkani, tullut tommonen ihan kova pomppu tuolta noin. Viimeksi juhlin sitä, että mä johdin sua sekä indeksiä tämän vuoden aikana, mutta nyt niin ne haaveet ja toiveet voi karistaa, koska sä oot tullut kovaa ohi. Nyt sulla on jo näköjään melkein 12% tuottoa tälle vuodelle ja se on aika kova. Toki siellä olisi ollut parempiakin pikkejä varmaan ollut tarjolla, mutta hyväksytään nyt tämmöinen tuotto kumminkin. Joo, tämä on ihan ok ensimmäistä 3 viikkoa tuossa markkinalla, että jos se vuosituottotavoite on 20%, niin voi kohta heittää jalat pöydälle ja aurinkolasit päähän ja alkaa chillailemaan. Mutta tosiaankin ihan nätisti osu se salkun täyttö siihen vuodenvaihteeseen, että siellä oli Amazonia, Teslaa, BYDtä ja DoorDash oli se 4. mikä oli, ja sijoitusaste oli siellä 80% tasolla, että 20%
käteistä vaan salkussa. Ja mä myin ne itse kanssa silloin samana päivänä, kun otit sitä shorttituotetta, eli silloin kun osuttiin 3. kertaa siihen laskevaan trendilinjaan, niin myin, koska näytti siltä, että saatetaan saada jonkunlainen korjausliike, ja semmoinen saatiinkin. Ja siinä korjausliikkeessä mä ostin sitten tuommoista longi-turbotuotetta tonne salkkuun, mikä on sitten taas viimeiset pari päivää pikkasen tuonut nostetta tonne salkkuun, että ihan nätti alku vuodelle ja tästä on hyvä jatkaa, että viime vuosi oli vaikeaa, se ensimmäinen 6 kuukautta taisteltiin niin kuin siellä miinusmerkkissä luvuissa välillä, taisi olla -10-20% siellä salkussa se YTD-tuotto, niin tämä vuosi ainakin lähtenyt paljon nätimmin käyntiin ja tämä kelpaa. Et tosiaankin siinä viime vuoden lopussa tuli pieni notkahdus tuohon salkkuun. Nyt salkku oli prosenttitarkkuudella taas ATH-lukemissa, että se on hyvä tilanne ja hyvä paikka jatkaa tästä eteenpäin. Et varmasti niin kuin paljon hyviä treidejä tänäkin vuonna tulossa ja käydä niitä läpi täällä sitten viikoittain Tradesclubin puolella. Mutta sun salkku, sekin on pysynyt nätisti tuossa indeksin yläpuolella koko tämän alkuvuoden ja huolimatta siitä, että sulla on korkea käteispaino kuitenkin vielä. Joo, kyllä totta kai sitten jälkikäteen voi harmitella sitä, että miksei ollut enemmän longi-asentoa taivutettu salkkua, että jos 50 pinnan käteispainolla saa paremman tuoton kuin indeksi, niin siitä nopealla matikalla voi laskea, että YTD-tuotto voisi olla aika paljon kovempikin, mutta pitää nyt taas olla tyytyväinen. Ei sille maha minkään, jos uskoo johonkin, niin sit uskoo johonkin, mutta ei siellä ole mitään niin kuin sen kummempia peliliikkeitä tehty, ainoastaan oli se shorttituote, pikkuinen suojasalkku, että mitä jos se trendiviiva nyt taas onkin liian vahva tällä hintaliikkeelle ja se painaa se alaspäin. Tällä hetkellä, niin kuin katsottiin tuolla graafeilla, niin näyttää aika positiiviselta ja se ei sinänsä haittaa, vaikka se shortti menisikin knokkiin, koska jos se sitten näkyy salkussa muuten, niin positiivisena tuulahduksena, niin se on oikein tervetullut. Mutta ilmeisesti ollaan aika lähellä sitä tilannetta, että säkin laitat käteistä töihin, jos nyt ollaan yhtään pidempään tässä nousevien liukuvien keskiarvojen yläpuolella ja pysytään siellä 2 liukuvien keskiarvojen yläpuolella noissa pääindekseissä, niin säkin käännät takkia ja lähdet sitten mukaan tähän potentiaaliseen nousumarkkinaan. Joo, kyllä näin olisi tarkoitus, että tosiaan haluaisin nähdä, että se tulisi sinne kunnon testi siihen näille liukuville keskiarvoille. Niitä tultaisiin testaamaan ja ne selkeästi pitäisi, eikä niin, että niistä valahdetaan sitten ihan yhtä lailla läpi, kun ollaan tultu ylöskin päin. Sitten jos ne toimii trampoliinina, niin sitten meikä hyppää kyllä kyytiin mielellään ja veivataan sitten käteiset töihin. Ja en tiedä vielä, että mitä lappuja sinne pitäisi laittaa, että niitä ideoita mielellään, niin katsojiltakin ota vastaan, että sinne kommenttikenttään vaan kaikki idikset. Edelleen uraanipaino salkussa on ihan valtava, eikä sillä mennään nyt toistaiseksi, mutta ei siinä, mennään katsoa, että mitä vuosi tuo tullessa. No katsotaan viikon päästä taas, että missä mennään tuolla indekseissä. Tämä jakso oli varmaan tässä tällä kertaa. Jes, hyvä. Pistäkää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen. Mielellään osakeideoita mulle sinne kommenttikenttään. Ja itse asiassa pikkuinen ilmoitusluontoinen asia. Eli aktiivista treidaajista huolehtiva Janne Siik sanoi, että meillä on tuolla Nordnetin tarjoamalla treidaushuoneella ilmeisesti tilaa ja sinne olisi mahdollista päästä. Eli jos teet kauppaa niin, että sulle tulee vähintään 1 000 komikoita maksettavaksi Nordnetin suuntaan ja käyt sillä tosi aktiivisesti kauppaa, niin sitten vaan janne.siik@nordnet.fi, niin sinne vähän viestiä, että olisiko mahis päästä. Siinä on sitten joku tosi tiukka seula ilmeisesti, miten he katsoo, että ketkä sinne pääsee. Mutta vaan hyviä tyyppejä. Käytännössä hyviä tyyppejä. Se on vähän niin kuin työhuone heille, eli siellä on sitten niin kuin aamusta iltaa ilmeisesti erinäköistä ja kokoista sakkia, jotka sitten treidaa ja veivaa puija sparraa toisiaan siellä, niin hyvin mielenkiintoinen työympäristö varmasti tuommoiselle aktiivisemmalle kaverille, jos sinne mieli. Eli ilmainen työpaikka, jos tekee paljon kauppaa. No ei se ihan ilmainen ole, että jos pitää kauppaa tehdä aika paljon. Mutta jos tekee muutenkin paljon kauppaa, niin sitten se on ilmainen. No joo, että se on vähän niin kuin tavallaan bonarina siihen päälle. Joo, kyllä, just näin hienosti muotoiltu. Mutta ei muuta, ensi kertaan taas ja nähdään viikon päästä. Moro! Hyviä treidejä.